omituinen tapa maalata ja sen hallitsemisessa on vaikeuksia. Mutta se, että katot peilin kautta, otat valokuvaa, yrität saa semmoista yhtenäisyyttä siihen. Siinä on semmoinen vaara, että sitten ne rupeaa näyttää, että ne on ihan eri työstä ne paikat. Että kun sä oot ottanut tänne tarhuun niin paljon yksityiskohtia, niin pyrit sitten ottaa muuallekin. Ja mieti, mitkä paikat on. Nyt tuo korostuu älyttömän paljon. Ehkä tuollakin on hyvä laittaa pikkusen enemmän valoa sitten. Mutta otan nyt se semmoinen ensikäsittely ensi, ja sitten teet vielä ne viimeiset silaukset sillä tavalla, että mietit, että mitkä asiat sä haluat kertoa enemmän kuin toiset. Ja tavallaan kun kameralla otetaan kuva, niin se poimii yhden asian voimakkaana ja muut häipyy. Tai kaikki on yhtä tarkkana. Mutta tässä sä, kun teet maalausta, niin sä voit leikkiä semmoista, että sä tarkennat tuonne ja tätä väljemmäksi tarkennat tuonne. Kameralla se on paljon vaikeampaa. Eli tarkentelet semmoisiin paikkoihin, mitkä on sinun mielestä niitä oleellisia asioita. Ja se voi olla joku muukin, niin se pakko olla kasvu. Että jos tämä joku sika onnistuu hienosti täällä, niin sä voit yhtäkkiä ottaa sen voimakkaasti esiin. Mä tykkään tästä sinun meiningistä. Tuohon tulee kyllä niin tämän päivän ristiriidat ja muuta, niin tästähän tulee tämmöinen ihan yhteiskunnallinen teos. Elää nimellä sitten millään tavalla osoittele mitään. Jos nimeät sen teoksen, niin meillähän soi tässä joulumusiikki taustalla, joka oli, eikö joku poliisi laulanut joululauluja? Siinäkin oli vähän ristiriita, että miksi poliisit ei osaa vaan pamputa joululauluja. Niin siinä oli joku poliisi laulanut joululauluja ja mitä siinä oli muuta. Niin meillä oli kyllä siinä, että siinä oli aika ristiriitaisia elementtejä, niin kuin tässäkin on, että siellä on pääkallo ja muuta, mutta viet tuommoinen fotorealistinen ote, mutta mieti, että mitkä paikat on sitten, ja katsotaan jatkossa, mitä tapahtuu. Voiko sen vai ottaa takaisin siihen, mistä se oli? Laitetaan nyt väliaikaisesti tänne, kun käytetään tuota telinettä. Telinettä. Se on jo mennyt. Seuraava teos, niin oliko se hellä vai helli vai? Helli. Niin, niin sillä ansioita siinä mielessä, että se on Siilinjärveltä kotoisin, se on 10 kilometriä meidän kotoa. Savosta kotoa. Tämä on ilmeisesti keskellä tämä työ, mutta ei kannata työstää liian pitkälle, että se liikkeen tuntu ei pysähdy. Tuo liikkuva elukka niin jos se otetaan hyvin yksityiskohtaiseksi näin, niin se pysäyttää sitä liikettä. Että jos te ajattelette mun kättä, kun mä liikutan sitä, niin siinä ei näy yksityiskohtia. Koski. Jos te otatte valokuvaa siitä, niin jokainen pisara on pysähtynyt. Te ette näe semmoisen. Futuristit teki liikettä, halusi kuvata liikettä, niin sanoi, että mikään ei ole niin hieno kuin ohikiitävä auto. Milon Venus ei ole niin hieno, niin kuin naisveistos ei ole niin hieno kuin ohikiitävä auto. Siihen aikaan autolla pääsi 20. Että jos niitä katsoo, niin se ihailivat, ne ihaili bensahajuolikulma hienointa, mikä on. Ja Leser kirjoitti, että kun liikennemerkki tulee jonnekin tien varteen, niin se paikka saa merkityksen. Sitä ennen se on täysin merkitsettömätön paikka, mutta kun sinne viedään liikennemerkki, niin sitä tulee hieno siitä paikasta ja se saa jännitteitä ja näin. Eli ne futuristit halusivat kuvata liikettä, energiaa ja tämmöistä. Eli liikkeen kuvaajana ja tämmöisiä dramaattisten aiheiden kuvaajana ne futuristit oli ihan huippuja. Tästä tulee vielä väkisillä vähän semmoista liikettä ja energiaa. Mä toivon, että tämä meidän savolaistyttö ei pilaa tätä sillä, että se nuolee sen liian loppuun asti. Silloin se pysähtyy. Ja tavallaan se pieni keskeneräisyys, se liikkeen tuntu tulee siitä epätarkkuudesta. Että jos se tarkentaa liian voimakkaasti, niin sitten se pysähtyy.
Tässä tuntuisi mukavalta, kun taas vielä iso oli tämä työ. Toinen vaihtoehto, että se tila, missä nämä katotaan, olisi pienempi. Jos tämä vie tuonne isolle ruokalaiseen, niin tämä ei ole niin tehokas, mutta jos tämä on jossain pienessä tilassa, niin tämä olisi tehokas. Joo, ja näyttää hyvältä, että se keskittyy johonkin värillisesti. Mä lähden sen enempää arvostelemaan nyt muuta kuin, että toivotaan, että ei nuole sitä liian pitkään. Se on taito pysäyttää se työskentely oikeaan aikaan, että tavallaan se, että ei liian myöhään eikä liian aikaisin. Mitä me katsotaan seuraavaksi? Katsotaanko tänään sitä? Tässä on tämmöinen mielenkiintoinen symboliikkaa täynnä oleva teos, jossa mullakin on toiminut keskenään näissä vielä. Joo. Katsotaan. Tämä on ilmeisesti valmistyö ja mukavasti saatu lumeen sävyjä. Että se valkoisen kanssa on pärjätty hyvin. Monesti tuo valkoisen kanssa käy sillä tavalla, että se näyttää siltä, että on unohtunut pesukoneeseen kuva taskuun ja sitten se on haalistunut. Että se valkoinen helposti tappaa. Mutta tässä, kun on kunnon kontrasteja sitten tänne tummaan suuntaan, ja tässä valakuvassa on hienosti sävyjä, että se on aika todellinen, että siinä on hirveän paljon sellaista niin kuin realismia, että lumessa voi olla tuommoisia sävyjä ja näin. Että se on hyvin semmoinen työ, että niin kuin, tuo on niin kuin nähtyä ja koettua. No sitten siinä on tämmöinen surrealistinen viba, kun siinä on tämmöistä symboliikkaa ja tekijä selitti mulle se asia, mutta mä en yritäkään selittää niitä. Yleensä se surrealismi ja symboliikka on justiinsa viehättää siinä, että se ei ole liian selitettyä. Että tavallaan jos te näette uneen esimerkiksi, että teidän äiti ratsastaa lehmällä katolla, niin kun te katsotte sitä unta, niin se tuntuu ihan luonnolliselta, että aijaa, äiti siellä lehmällä ratsastaa. Sitten kun aamulla heräätte, niin sitten, että mitä helppoa, onko mä sekoamassa. Että silloin unen aikana se ei tunnu mitenkään omitukselta. Se tuntuu ihan luonnolliselta, että totta kai se. Niin, tavallaan se surrealismin voima piilee just siinä, että tehdään yllättäviä yhdistelmiä. Että tämähän on varmaan nähtyä tilannetta tämä, että on koski ja jäälautta ja muuta. Se, että siellä on nainen ja mies ja naamari ja kaikki muut, niin ne on sitten sitä symboliikkaa ja surrealismia. Että yhdistetään semmoisia asioita, mitkä arkitodellisuudessa ei ole läsnä keskenään. Unissa ja maalauksissa voi olla. Se, että mä tykkään tästä työstä, että mä en osaa haukkua sitä. Tässä nyt on tämä koski, niin tässä on saatu sitä virtaavaa tunnetta. Tämä menee aika hienosti. Tuo Liminkan jokikin näyttää nyt semmoista mustalta virralta justiinsa. Se on ihan semmoista kaljanväristä kesällä, mutta nyt se on semmoinen musta virta, kun taivaasta heijastuu. Tämä on just semmoinen talaminen virta. Se on pelottavan näköinen. Tämä saa ne jännitteet ja pelko ja jännitteet, mitä tässä työssä on, niin ne syntyy monesta asiasta, niin kuin sommittelusta. Eikä siitä, että joku itkee tai joku nauraa, vaan että se perussommittelu antaa sen jännitykset. Ja tässä on niin kuin meidän teatterilinjan läsnäolo hyökännyt tänne meidän maalauspuolelle. Tuo on onnistunut työ. Mä en osaa haukkua. Jos mä jotakin pitäisi keksiä väkisillä sitä negatiivista, niin ai. Täällä löytyy vähän. Ja muutamat puut tuolla, että on ne pikkusen mittakaavassa sitten. Olisiko se parempi, että se olisi pikkusen syvempi. Syvempi vielä tuo, että nuo tulee vähän naivin yksioikoisesti tuolta. Ehkä tai jotain tämmöistä, olisiko tuo valo voinut olla aavistuksen voimakkaampi tuolla. Semmoista pikkuvirittelyä, mitkä ei välttämättä kokonaisuuden kannalta ole mitään tärkeitä. Että se oleellinen asia, mikä tässä on, niin se on onnistunut hyvin ja siinä on tunteella oltu mukana ja jotenkin niin osattu elää tuon maiseman ehdolla. Joo, tosi ovella. No niin. Katsotaan seuraavalla.
Oliko nuo tyypisti se? Siellä on kolme semmoista pienet. Nämä on sinun just tuo. Katsotaanpa niitä, kun on mielenkiintoisia, kun ei ole ikinä ennen nähnyt. Täällä on tausta meillä nyt niin joululle. Kyllä pienemmissä töissä rupeaa. Täällä on ravintola-elämää. Onko nämä valmiita nämä sinun pienet keski? Tämä on keski, joo, niin laitetaan sinne. Sä olet hyvin maalauksellisesti lähtenyt liikkeelle isoina pintoina ja sitten ottanut tätä pientä asiaa. Siinä on kaksi aika erilaista käsittelytapaa nyt läsnä. Että on tämä valojen tämmöinen impressionistinen touhu ja sitten on tämmöinen hyvin yksityiskohtainen asia. Että siinä käy ehkä sillä tavalla, että siinä tulee vähän semmoisia naivistisiakin näistä henkilöistä, että sä jotenkin uppoudut niiden persooniin ja kaikkiin tämmöisiin. Ja täällä sä oot tutkinut niin kuin väriä. Että tavallaan sitä voi miettiä sitten toisissa töissä, ei nyt tätä kannata, että kun sä oot lähtenyt näiden ehoille, niin ehkä se kannattaa sitten näiden ehoilla pelata. Mutta se, että sitten voisit jossakin toisessa työssä kokeilla enemmän niin värinehoilla. Nythän tää lähtee siihen, että tuo jätkä on masentunut ja tuo nainen on hyvän näköinen ja näin poispäin, mitä siellä tapahtuu. Niin sä oot lähtenyt niin kuin semmoiseen kerronnalliseen asiaan. Ja sitten siinä on tapahtunut vähän semmoisia naivistisia asioita, että tämä nainen onkin vähän massiivisesti isompi kuin nämä lähellä olevat henkilöt, kun nehän on ollut perspektiivissä vähän isompia. Ja sitten kun sä oot lähtenyt sitä karikoimaan sitä hahmoa, niin siinä se realismi on sitten muuttunut semmoiseksi vähän naivimmaksi kertomukseksi, mutta ei se ole vaarallista. Se vaan, just kun siinä on niin erilaisia ne lähtökohdat, että siinä on niin kahta eri tapaa maalata. Mutta se, että kyllä mä melkein sitä mieltä on, että kumpikin on hyvän näköistä. Mä nyt tykkäisin tuosta ylöspäin, niin siinä on semmoinen vapaan taidekoulun teos, jossa on väri ja valo, ja täällä on nyt tämä naivistinen Kalervon Palsa-kertomus. Tuo on niin ovelan näköistä, niin sä voisit jossain toisessa työssä sitten kokeilla vähentää yksityiskohtia ja tehdä tämmöistä maalauksellista. Ja tämä on tyypillistä, että kun me aloitetaan maalaamaan, niin meillä tulee erilaisia käsittelytapoja. Ja se on just se hyvä puoli, että me ei ole vielä päätetty, mitä tässä maailmassa tapahtuu. Tuo on sen verran vireessä oleva työ, että mä en sen enempää siitä, mutta se, että pientä tunkkaisuuden vaaraa on sitten, jos se väreissä täällä alhaalla, kun täällä on. Mutta kyllähän se varmaan siihen, että otat sen samaan yksityiskohtien paljouden sitten tuonne. Mutta tuo, mä tykkään kyllä tuosta maalauksellisesta otteestakin, että voisi joku olla ihan tuonne värillinen homma. Joo, siinä on tuollainen dramaattinen kuva, että se on alaviistosta, nenäreijät korostuu ja näin. Että ja täällä on aika hieno tämä varjon väri, valon väri. Se on välillisesti koko. Se on vissiin oma kuva, eikö olekin? Tunnusta. Virallisesti. No se on paljon sinun näköinen. Ehkä pientä likaisuutta jossakin hiuksissa värissä. Mutta tämä palkitsee tämä varjon väri ja valon väri. Ja sitten tuo silmän draama. Mä tykkään kyllä tästä työstä. Tämä on yksinkertainen ja selkeä ratkaisu. Joo. Joku pelekotila kai siinä on. Onko tämä nimi paniikkihäiriö vai? Tämä on hyvä kyllä. Tien väri. No, komeita väri. Sitten on tämmöinen tyrmäköinen jätkä. Onko tuo teatterilinja? Ei. Mä en tunne. Siinä tuo parempi tuo sun kuin tämä edellinen
siinä mielessä, että tämä on välillisesti mielenkiintoisempi. Tämä iho, ihossa on, että täällä kun sä oot lähtenyt mustasta taistelemaan näitä varjoja, niin nämä ei välillisesti lähellekään yhtä mielenkiintoisia. Se on välillisesti vähän yksi oikosempi, tämä on ihan jees, ja tuo ei ole niin jees. Ja sitten siinä on vähän tämmöistä anatomia, tämä olkapää nousee vähän liikaa tuolla, sitä olisi voinut jättää vähän sen jotenkin. Ja ehkä kuvaa kulmana, mä en tiedä, onko sä käyttänyt valokuvaa tässä pohjalla vai? Joo, niin se on hankala, kun nenää on lähes, se tuo kuvaa kulmaa, mä en ikinä uskalla ottaa tämmöistä kuvaa kulmaa, mä otan joko enemmän, tai siitä tulee niin kovia lyhennyksiä tänne, että siitä tulee ongelmia. No ehkä mä en niistä, että tässäkin on ilmettä ja muuta, mutta kun tää on niin paljon parempi. Tää on niin sommitelmallisesti ja tehoja, että tää on... et ole onnistunut niin hyvin tässä työssä kuin tässä. Mä vertaan näitä keskenään, että ehdottomasti onnistuneempi ja omaperäisempi tuo. Ja jos käytätte niitä valokuvia, niin ottakaa niitä paljon ja miettikää niitä vaihtoehtoja, että se ei ole vaan se yksi kuva, josta lähtee liikkeelle. Katsotaan, tuliko täällä sinun työntekijä? No niin, täällä on tämä, kaikilla meillä on näköjään kaamosaihe. Täällä on joku jo loppu lähellä. Niin varmaan tämä tunnelma on nyt etäopetus ja kaamos ja korona, että dramaattinen työ. Joo, se, että heitä se musta tuuli menemään. Teet tummia värejä muista asioista. Kyllä se sopii Kalerupalsan tentujuojiin hyvin. Se semmoinen, mutta se, että tässäkin niin se voisi olla värillisesti mielenkiintoisempi, kun sulla oli täällä justiinsa niitä värillisesti omituisia hienoja juttuja täällä. Niin sama juttu tässä, että sulla on niin kuin kaksi eri tapaa ihmistä käsitellä ja sitten ympäristöä. Ne on vähän niin kuin eri maailmasta. Sähän kun rupeat tekemään ihmistä, niin sä mietit koko ajan, että tuleeko siitä näköinen vai että ja sitten taas väri kulkee omaa elämäänsä. Mutta se, että kun saat sen toimimaan, että ajattelet väripintoina sitä ihmistäkin. Tai ajattelet vaan värejä ensin ja sitten vasta sitä muotoa, niin se menee paremmin. Se pitää jotenkin siihen väriin päästä keskittyä vähän enemmän. Niin kun se raikaampi paletti, sä voit alussa tehdä paljon räikeämpänä ja voimakkaampana ja sitten tappaa. Niin päin se on aina helpompaa. Elikkä, otetaanko tämä asia? Joo, se on hyvin keskeinen. Joo. Se, että alussa voitte ottaa paljon räikeämpänä ja kovempana sitä, että väriä on helppo murtaa ja tappaa. Mutta toisinpäin, kun märkää märälle joudutaan tekemään, niin sitä on vaikea sitten raikastaa. Elikkä tavallaan kannattaisi melkein ensin tehdä vähän niin kuin kovemmalla panoksilla kuin mitä meinaa ja sitten rauhoitella tilannetta. Silloin se pystyy paremmin hallinnassa. Ja kun märkää märälle tehdään, niin ensin vaaleet asiat ja sitten tummat. Sitten löytte sen sinisen sinne ensin tai violetin, niin sitten kaikki menee puuroutumaan. En mä puhu tästä työstä, mä puhun vaan yleensä. Niin, mutta se, että lähtee niistä vaaleista liikkeelle. Tämä on paljolti tämä mallin näköinen, sä oot saanut jonkun hyvän tunnelman tästä meiningistä. Näitä villan muotokuvia on täällä useampiakin. Useampiakin, jos on sulla ei ole tätä kaamosta näköjään missään vaiheessa tullut. Sä et ole ymmärtänyt, että mistä on kysymys. Niin suomalainen melankolia, sillä on pitkät perinteet, heavy musiikki ja Tykö Sallinen ja Ruokokoski ja näin poispäin. Marraskuulaisten ryhmä, Aivo Kanerva ja Suomi on täynnä näitä synkistelijöitä. Niin sitten täällä on ollut joku San Vanni vahingossa ja tuo Teemu, mitä myykki ja muutamia, jotka on vähän Rafael Varni, mutta ei se ole vissiin suomalainen, jostain muualta. Mutta se, että
Milla on nyt tämmöisten lämpimien palettien ihminen? Tuossa mä en tiedä sitten tuo... Kun sä oot innostunut tuosta rätistä tuolla voimakkaasti, niin se... En mä ollut innostunut, kun se oli musta virhe, että mä yleensä otin tuollaisen pampulan. Siitä tuli jotenkin tuollainen tosi voimakas asia tuohon mutta tuota, katsotaan mitä siihen tapahtuu. Mutta mä voisin kuvitella, että sä voisit vieläkin irrotella enemmänkin sen värin kautta. Mutta vieläkin ottaa omituisempia. Niin, mutta semmoisia, että voit ottaa yhtäkkiä joku vaalean punaisen tai omituisen okran tai valakosella taitetun oranssin tai jotakin värillisesti vieläkin ihmeellisempiä ja kovempia asioita. Joo, nämä on tunnelmallisia töitä ja nämä on paljon sinun näköisiä. Niin se on se sama tunnelma kuin kun sä saavut tänne luokkaan. Onko muita tuota... Katsotaanko niitä enkeleitä tässä vaiheessa, jos sä... Nosta sieltä, kun sulla on niin paljon niitä, niin sulla on semmoinen ongelma, että tuli niin ahkeran. Tuota, otetaan semmoisia osa töistä. Mitä sä haluaisit näyttää? Onko tääkin sarja? Se tuota, muuttuu semmoiseksi yksin. Tää on yksin, joo. Nää yllätin katsoa Paul Klee-tä, kun tuota, Paul Kleellähän on paljon semmoisia teoksia, missä ollaan lähdetty värillisesti irrottelemaan tavallaan siitä aiheesta irti, että Kleen työt on aika lähellä niin kuin ei-esittävää ja esittävää tekemistä, ja missä on semmoinen määrätty tunnelma. Nämä kolme. Joo. Se pieni. Sveitsiläinen tekijä, joka oli näiden saksalaisten ekspressionistien kanssa, eli Edvard Ludwig Kirchnerin ja Hegelin ja näiden kanssa tekemisissä, ja ne kaikki teki aggressiivisia, dramaattisia töitä, niin tämä Klee oli semmoinen muusikko ammatilta, joka tekikin semmoisia herkkiä töitä. Kumma, että sitä ei kiusattu sitten, että miksi se siellä pääsi semmoisiin porukoihin. Tämä oli hyvin erilainen tekijä siellä ensimmäisen ja toisen maailmansodan välillä. Niin tulee väkisellä Klee mieleen näistä pintaratkaisusta. Ja sillä tavalla, että kun tuo aihe, kun siellä on tullut teema noista uskonnollisista asioista, niin tuota, sitten kun sä oot tullut maalaamaan, niin sä oot unohtanut jo sen muun maailman, vaan sä oot uppoutunut niihin väreihin. Ja sieltä on löytynyt mielenkiintoisia asioita, joskus ehkä liiankin monesta palasesta sitten, että siinä on tullut semmoisia vaikeusasteita lisää, mutta niin kuin kokonaisuutena niin tosi mukava nähdä semmoinen tekijä, joka miettii niitä värejä. Ja tuota, mä yllätin, että tuu Albertsin kurssille, mutta en ota liian vakavasti sitä, että se suhtautuminen pitäisi olla vähän runollisempi siihen väriin kuin nämä väriopin tyypit rupeaa sitten analysoimaan liikaa, niin ne saattaa vähän tuhota sitä tekemisen iloa. Mutta se, että täällä on tosi komeita juttuja. Tämä valaistus tietysti vaikuttaa kanssa nyt sitten siihen, mutta siellä rupeaa olemaan jotkut värit tummuusarvossa aika lähellä toisiaan, niin ne ottaa kontaktia voimakkaasti. Ja tuolla rupeaa miettimään, että kumpi on tummempi ja kumpi on vaaleampi. Tuo on vissiin aavistuksen tummempi. No, mä oon joutunut tekemään niitä Albertsin tehtäviä 30 vuotta, niin mä rupean heti miettimään sillä tavalla niin kuin niiden värien sukulaisuuksien kannalta. Ja sitten täällä on yllättäviä, kun siellä on niitä kultaa ja hopeita otettu. Ja sitten, mutta se, että näistä enkeliteemoista nyt niin on saatu tosi mielenkiintoisia juttuja aikaiseksi, että tämä työnä on semmoinen, että sitä jaksaa katsella pitkään. Jos sitä katsoo, niin sieltä löytyy koko ajan asiaa. Eli se on semmoinen teos, että jos se laitetaan joku terveyskeskuksen aulaan, niin sitä jaksaa katsella pitkään. Mutta se, että ei, kun joku sanoo, että se on hyvän teoksen merkki, että jaksaa katsella pitkään, mutta on semmoisiakin töitä, mitkä on hyvin lyhyesti selviä, jotka on hienoja. Ei se ole mikään, niin kuin, esimerkiksi Ipi Kärki on tehnyt sinne metroon liukuportaisiin teoksen, niin kun sitä katsoo kerran, niin se näyttää hyvältä.
Ja se olisi semmoinen työ kuin tämä, niin sitä pitäisi juosta koko ajan liukuportaita ja katsoa uudestaan. Se riippuu, missä se kuva on. Ja nykyään kiireiset ihmiset, eihän ne katso näyttelyssäkin, niin ne katsoo, että aijaa, tämä on taas tätä maailmaa. Maalaiset tullut tänne tekemään, tai jotakin. Katsotaan kerran ovelta ja se on hirmu nopea se näyttelyssä käynti. Mutta se, että jos ollaan jossain terveyskeskuksen aulassa, sillä sä joudut 8 tuntia istua tällä tavalla. Se riippuu, missä se kuva on. Jos se on siellä metrossa, niin ei kannata tehdä tämmöistä työtä. Mutta se, että siitä tulee semmoinen jännä peli, että se jaksaa katsoa. Tässä loppuu muuten ilmanvaihto, jos joku kehtaa. Tiedätkö sä, mistä ilmanvaihto laitetaan? Otetaanpa tuo seuraava työ. Mä en yksittäisestä työstä sanon sen verran vielä, että tuossa tuo sinisen ja vaaleanpunaisen suhe on tosi hieno. Tämä on opettajan idea. No niin. Kenen opettaja? Sinun. Ai jaa. No niin. Se oli auki ja toivottavasti se, hän sanoi, että... No niin, mutta joka tapauksessa niin, siellä on mielenkiintoisia paikkoja. Joitakin asioita on, joita voisi kokeilla viritellä, mutta tässä ei ole mitään semmoista yhtäkkiä. Sanotaan näin, että tuo oranssi on aivan jumalattoman kovaa siellä, mutta se kaipaa sen. Jos sä peität sen, niin... Se on tavallaan siellä vähän kultaisen leikkauksia ja sydämen kohdilla tuolla enkelissä, niin se kokoaa sitä. Ja lähinnä sitä mä aina mietin, että mitkä hallitsee, kylmät vai lämpimät. Että sitä voisit miettiä sillä tavalla, että jos niitä rupeaa olemaan yhtä paljon, niin tästä tulee just semmoinen särkynyt enkeli. Että täällä on nyt enkelillä vähän ongelmia. Että nämä enkelit ei ole ihan seesteisiä. Täällä on tämmöisiä taisteluja. Ja nuo uskonnolliset värit, niin kuin sininen ja kulta, on se perinteellinen. Siitähän tuli sitten Ruotsin lippu myöhemmin. Että se on aika väärä. Niin, no juutalaisten värit myös on sininen. Kaikki on valmiit siniseksi. Ja yksinkertaisesti, jos te laitatte kullan viereen sinisen, niin silloin kulta hehkuu. Eli kylmällä värillä te saatte sen kullan. Siinä on tuosta simultaani kontrastista kysymys, että jos te haluatte kullan näyttämään hienolta, niin laittakaa sininen puku päälle ja kultakorut. Siinähän tietenkin myöskin se, että keskiajahan oli silloin oli arvokkaalla karisavit suunnilleen, että myöskin... Niin se on kyllä vaikuttanut sekin, että sininen on ollut aivan järkyttävän kallis väri. Että ei sitä ole varaa ollut laittaa niin kuin normaaliin mökkiin. Että semmoinenkin, mutta se että tässäkin mä tykkään siitä meiningistä ja näistä nyt laitetaan näyttely tuonne, niin ihan mukava yrittää tehdä. Se on vaan sääli, että sinä itse et ole paikalla. Kyllä mä haluan, että sä on 2 sanaa vielä sitten. Joo, ja mä voin huomenna, eikö sä lähet nyt, miten sä, milloin sä lähet? Huomenna aamulla. Sä lähet aamulla, no niin sitten on viimeiset sanat. Tämä on idea ystävältä, että tee yksi punainen. Joo. Jotenkin tuo punainen kuvastaa jotakin semmoista määrätynlaista lihallisuutta siinä hahmossa ja kaikessa. Mutta sä uskallat laittaa tosi hurjia asioita rinnastaan. Ja sitten täällä on taas vastaavasti hyvinkin tämmöisiä iltahetkiä. Että mä mietin just, että jos sä nimeät näitä, niin anna semmoisia vähän epämääräisiä nimiä. Mieluummin semmoisia, että ihmiset ei tajua. Ota vaikka jotain lauseita, runoja, jotain pitempiä tai jotakin semmoisia viitteellisimpiä, että ei niin kuin ainakaan sillä nimellä kerro liikaa. Että jos sanoo, että niin se mieluummin vaikka olisi ristiriitaisen, että jos olet katsonut mafia-elokuvia, niin siellähän se oli iloinen musiikki, kun tapetaan. Eli tarkoittaa sitä, että se nimikin voi olla vaikka kontrastikin. Tai näin. Se, että tässä on aika hieno kulta ja en lähde sen verran enempää analysoimaan, mutta nämä on ollut positiivinen tilanne, kun olen nähnyt tätä sun rakentelua ja mä en ole puuttunut siihen kovin paljon, mutta sitten nyt tietysti käy mielessä, että voisi antaa semmoisia yleisiäkin ohjeita.
siinä ehkä sulla on kahta eri käsittelytapaa, että on siveli käsittely ja sitten on tämä pintoina palasina. Se on muutamia paikkoja niin todella hienoja, että sä voisit tulla sinne Alpersin kurssille ja sitten kun kurssi olisi loppunut, niin tekisit niistä väripapereista pelkästään taidetta. Sä saisit nopeammin vaihdettua niitä värejä. Matisse teki loppuajasta, mutta se johtui siitä, että Matissella on loppukunto kesken. Mm-hmm. Niin se teki väripapereista todella loistavia töitä. Tällaisen enkelin voisi tehdä ihan niistä väripapereista. Joo. Niin, ja sä voisit sieltä väripapereista, kun meillä on ne kurssit, meillä on valtava määrä papereita, niin sieltä poimia sitten semmosia. Ja nyt mä kuulin tältä yhdeltä opettajalta, että niitä saa tilattua vapaaseen taidekouluun, mitä on tilattu, niitä väripapereita. Saisi vielä isomman skaalan. Tuolla on hieno herkkä kontrasti, tuo harmaa, punainen, tuo. Tuolla on tuonne herkempi juttu. Sitten on taas näitä mosaikkisiipiä, jossa jotkut asiat toimii paremmin kuin toiset ja näin, mutta se, että ne kokonaisuutena, että sulla on tuollaisia isoja pintoja muutamia ja sitten on se pirstalointi, niin se menee ihan mukavasti. Ja sä olet hyvin niin johdonmukaisesti aina vaihtanut sitä tunnelmaa. Niin se on niin positiivista, että sä olet ottanut pystytyön, vaakatyön ja neliön. Ja sininen hallitsee, punainen hallitsee, kulta hallitsee. Eli sä oot niinku päättänyt, että nyt lähdetään tälle linjalle ja tälle linjalle. Sä et kyllä, lähtenyt, niin, että sä et ole lähtenyt toistamaan sitä samaa ideaa, että sä oot keksinyt, että nuo sopii hyvin yhteen, niin tehdään 10 samanlaista työtä. Eli nämä on niinku taiteen tekemistä siinä mielessä, että sä oot haastanut itses. Tuolla toimii, tuo voisi vielä tuohon kuvaruutuun heilauttaa, kun se on sen verran. Niin, mutta me laitetaan se näyttely. Sinne ruokasali. Ruokasalin näyttely näistä, niin näkee siellä valakavalla seinällä sitten kokonaisuuden. Mutta nämä on hienoja juttuja. Että nyt oli vähän niin enemmän vielä yllätyä, kun nyt näkee taas paremmin, kun nämä on läjässä tuossa. Ja ne häiritsee toinen toisiaan. Että en ihmettele yhtään, että jos sulla on vähän sellainen olo, että nyt voit pitää tauon. Että kun ne on koko ajan läsnä ne taulut, niin mä just kaverille, joka asuu tuolla Korvessa, niin mä sanoin, että jos haluat tulla hulluksi, niin mä voin neuvoa. Kaikki omat taulut vaan esille ja aina käy tunnin välein katsomassa. Se, että niin ne sokeutuu sitten. Ja ne rupeaa sitten häiritsee kokonaisuuksia, mutta se jossain vaiheessa niin sellainen etäisyyden ottaminen, että jos sä viikon olisit pois näiden töiden luota ja ne olisi valkalla sen ja sä näkisit, että aha, mitä mä oon tehnyt. Että sä niin havaittisit. Mutta nämä on mielenkiintoisia nämä sun väriratkaisut. Joo. Siellä on niin kuin useita eri juttuja, jotka on semmoisia, joista innostuu. Tuolla menee hienosti ruskea ja täältä löytyy loputtomia. Sitten siellä on jotakin semmoisia, joita voisi kritisoidakin, mutta mä en lähde nyt sitten sen valtavemmin. Mutta se, että kokonaisuutena ne toimii niin hyvin, että onko se sitten sen. Onko ne oleellisia asioita? Siitä on kysymys. Työtä voi viritellä loputtomiin aina. Se ei ole huomannut, että teos ei ole koskaan valmis, mutta se vaan tämä jossain vaiheessa lopettaa ja miettiä sitten, että yleensä se työ on valmis sitten, kun te rupeatte miettimään siveltimen jälkiä, että onko nuo siveltimen jäljet väärään suuntaan tai joku semmoinen epäoleellinen asia kokonaisuudessaan. Hei, nähdä sinä töitä. Ja sinä. Kuinka monta on vielä jäljellä? 1, 2, 3, 4 Mä vaan katsoin, että onko sinun työt on vielä katsoa? Tämä on jossain siinä, miten öljypäätöksiä. Tuolla nuo kaksi. Joo. Eikö mä vaan mittailin sitä, että miten mulla happi riittää? Voin olla aukossa lisää. Mä oon aukossa, että mä oon niin en mä tiedä, laittaa tuon ikkunan auki vähäksi. Joo. Hei, ilmanvaihto ei ole päällä. Älä laitaa sen. Niin se siitä se johtuu. Eikö mä sanoin sen kerran? Meneekö ikkuna kiivaimasta kaapuksi? Laita vaan auki, niin saadaan vähän oikeeta raitista ilmaa. Oikeeta ilmaa. Niin, kun ilmanvaihdossa, niin eikö tässä pyöri sama ilma vaan ympäri ainakin? Ei se kauheasti tuolla ilman kanssa. Aiemmin on kyllä tänne päällä, mutta ilma ei silti vaihtu. No, no.
Ilma vaikka on tää. Sitten tuota, katsokaapa se ladon numero, tai sanoo joku rehtorille, käy sanomassa vaan, että saisi olla ilmanvaihto päällä. Se on sulake mennyt pois päältä, tuota. Voi että. Se olisi tuolla yläkerrassa, sinä olet tekniikan miehiä, niin yläkerrassa, kun olet ovia, niin siellä on semmoinen kaappi. Tällä korva tuolla. Tuolla yllällä on yksi paikka, missä se voi olla. Hitto. Niin, mutta tuota käytetään paljon. Näinpä näin. No, sulla on aika varmaan palautunut. Kyllä se on sama asia kuin tuo meidän ilmassa. Nyt on kuitenkin ikkuna auki. Joo. Niin, jos on läpi vetoa. Mä aukasin tuon toisen tuolta. Ärsyttää, mutta teidän pitää jatkossa, niin se pitää saada tuo ilmastointi toimimaan, ettei se tänään tule illalla porukka vaan. Ei se ole tuota koskaan pysähtynyt. Tämä on eka kertaa. Joo, se on, nyt on huonoa tuuria. Neljä asioita sitten niin kuin... ensin ei ole, koneet ei toimi ja kun on mukaan sanoa tuo Mikko ja Tessa kaverina, niin sitten tuli vaan sanomaan jotakin ihmeellisiä sanoja minulle, että eikö teillä ole jotakin. No niin. No molemmat nyt on kesken. Tämä ja tuo. Joo, no vielä kesken. Oma peräisestä tekijästä on ainakin kysymys. Ainakin töistä, mutta ei en arvosta tekijää, mutta joo. Siinä on joku lintu, joka koskettelee itseensä ja sitten se on joku naama. Naama siellä. Onko tuo akryyli vai öljy tuo? Öljy se on. Silloin, joo. Että mä aloitin sitä viime talvella. Joo. Ja jatkoin nyt joku päivä sitten. Jep. Nyt on ikkunoita auki, niin vanha-aikainen systeemi. Saa vähän oppia. Tuota, jos mä katson noita kumpaa kyllä yhtä aikaa kesken. Tästä sijasta mä tykkään tosi paljon. Siinä mielessä, että se on anatomisesti niin jännästi maalattu. Onko ollut oikea sikaa mallin kanssa? Joo, mulla oli yksi, mä kävin 1,5 vuotta yhdessä eläinpuistossa ja sitten mä räpsin kuvia mun pienellä puhelimella. Niin, ja sitten mä siirsin viimeisen. Joo, se on niin todellisen oloinen tuo sika. Kun meillä oli semmoinen sika tuossa kuin Elvis nimeltä. Tuota, semmoinen, mikähän sika se on. Minä en tiedä sijahan merkkejä. Se on joku muu kuin tavallinen sika. No, yleensä siinä joku kääpiö sika. Joku minipossu toi yleensä niin. Joo, joku mini, se oli Elvis nimeltään kumminkin. Niin tuo Körkkö teki siitä, Rauli teki veistoksen sitten. Kun minä sitten sanoin monesti, että itse, että olisi niin veistoksen paikka. Se oli niin, niin tyylitelty se sika. Se teki semmoisen jättipuuveistoksen. Samalla tavalla tuo niin anatomisesti näyttää niin oikeasti sijaan. Ja siinä on yllättäviä värillisiä ratkaisuja. Sä oot heittänyt tuollaisen tosi hurjaa keltaisen sinne tuota.
Ja mielessä, että sitä pitäisi olla vielä hitun taas kuiva tämä työ, ehkä vielä jonnekin muuallekin. Tämä kaksi paikkaa. Mä oon miettinyt sitä. Pitäisikö tuo korva olla keltainen vai pitäisikö olla naamassa vai missä? Joo. Olisi kolme paikkaa vaikka, missä se olisi se keltainen. Että se näyttää nyt vähän kummalliselta, kun se on tuossa kahdessa paikassa, että joku kolmas paikka, mihin se valo vielä hyökkäisi. Ja se on, tuo sika haluaa olla tuolla poissa pelistä. Se haluaa leikkiä kuollutta tai jotain muuta. Se on vähän masentunut nyt, että tämä on tämä talviaika. Niin tuota, joka tapauksessa niin, tuo hurja valo, mikä tulee sitten ja hyökkää tuonne, niin, niin ne valojen paikat kannattaa miettiä. Mä ottaisin, jos se pystyisi sitten, että kun se olisi kunnolla kuivannut, niin räntkäyttäisit jonnekin muuallekin tuota kertaa. On tosi omaperäinen porsas. Ja se oli välilläkin, se vaan, että elää työstä liikaa sitten. Ketä se idea semmoiselle ideatasolle sitten, että elää liian pitkälle sitä työstä, mutta siinä on omituisuutta, joka on niin positiivista. Ja tavallaan näissä meidän hommissa, jos sä oot erilainen nuori, niin siitä on hyötyä. Että yrittäkää leikkiä erilaista nuorta. Että tässä on semmoisia merkillisiä piirteitä tässä sikamaalauksessa, että tässä on jotakin taiteen kanssa nyt tekemistä. Tuo on paljon simppelimpi tuo lintujuttu, mä en lähde sitä. Se on vähän enemmän niin kuin semmoinen luonnos. Mutta omaperäinen se on sekin, siinäkin on näitä omituisia piirteitä. Mutta tämä sika on työnä niin sen verran merkillinen, että tämä on haastava tuota, tapaus, että mistä tässä oikein on kysymys. Mutta no keltaiset pari, niin ne jää vähän liian yksin, että niitä kun saisi tipoteltua sinne. Tai voi siinä olla joku muukin vaihtoehto, että siinä olisi kova vaaleanpunainen korvissa tai joku muu väri, mutta että sitä valoa olisi muuallakin kuin tässä kahdessa paikassa. Että se ei ole pakko olla tuo keltainen, sehän voi olla, että tuolla yhtäkkiä jossain muualla kohti. Se, että mä pelkään, ettei tämä mene pilaan. Että tuota, yksi vaihtoehto, ettei mitään, että tämä on niin omituisen kummallinen ja nyt. Että tuota, tämä on haastava teos. Että miten, onko sinä maalantaina täällä? Varmaan yritän olla. No niin, hirveä. Se on vähän niin kuin Sibelius, että en ole ennustaja. Milloin sä tulet kotiin, niin minä en ole ennustaja, olen säveltäjä. Mutta se, että tuota... Onko Leevi sun työtä? Niin kato tämä Leevi työt seuraavaksi. Niin kato tuota... Monelta lannuttava sitten se on. Ei, kun minä vaan sitä, että me voitaisiin tämä sikaakin laittaa tuonne seinälle. Joo, mä viikonloppuna vielä katon sitä. Katsotaan, yritetään jättää joku paikka täällä, kun tämä on kumminkin joulunen aihe. Niin me tehdään sinne joulunäyttely, että meillä on enkeleitä ja... Onneksi saa sitä happea. Mä ihmettelin jo, että mulla on ne... Tässä on tuota, kanssasarjassamme omituista taidetta, niin tuota, siinä on aurinkoa ja karhua ja sitten joku saamelainen, jolla menee huonosti. Siinä on tuollaista symboliikkaa tuota. Siinä on niinku tavallaan huumoria ja draamaa ja kaikkea tämmöistä. Kalevalaista. Niin, siinä on tuollaista hyvin teatraalista ja mielenkiintoista asiaa, että tuota, piristävä esimerkki. Oliko Leevillä, missä oli toinen? Tuo nyt ne tähän. Laitetaan samaa. Täällä on nimittäin tätä samaa teemaa, että... Mistä se kolmas? Niin se mökki. Onko se tuo? Mökki. Joo, näyttää se erikseen, että se on vähän eri sarjasta. Täällä on tuota, se, että nämä sinun hahmot ja, otan tämän pois. Ja tapa maalata, niin tässä on kyllä jotakin ihan perussuomalaista. Että tuota, ollaan tämmöisen pohjoisen
kansan viikinkin aikoihin kosketetaan. Että näissä on nyt oikealla Kalevalaa lähellä. Tämä pitää näyttää meidän sille meidän Kalevalaa fanille tälle hurmeelle, kun se tulee. Mä luulen, että se innostuu. Tämä olisi niin kuin julisteenakin joku jouluteatteri, koska meillä on joulu. Dementia-ryhmän joulunäytelmä, koska meillä on joulu. Niin tuota, tämä olisi semmoinen joulunäytelmä ja loistava juliste. Ja tuo kanssa tosiaan sitä symboliikkaa, että mitä siellä tapahtuu, että karhu ja luonto on päässyt kukoistamaan ja ihminen on poistunut pelistä. Että tuota, mä tykkään kyllä tosi paljon. Tänä vuoden aikana on saanut niin paljon aikaiseksi, että sillä on nyt näyttely menossa tuolla ja sulla olisi jo toiseen näyttelyn työ. Että koko ajan löytyy aika samoistakin skaaloista, mutta nyt sä oot löytänyt sinne mukaan sitä kultaa ja tämmöistä, että tuota, vielä vähän rikkaammaksi on mennyt se värimaa. Että sä oot palettiin saanut vähän niin lisää asioita. Ja tästä mä kehuin tuossa äsken, että miten talo on niin persoonallinen. Että se on niin kuin joku tosiaankin määrätty rakennus ja määrätty henki siinä talossa. Ja sitten just tuo surullinen melankolia tai angsti tai joku muu, niin siitä on löydetty kumminkin tuommoisia hirveän persoonallisia ja kauniita piirteitä. Että joku sanoi, että kuivanut peruna voi olla kauniimpi kuin Miss Suomi. Mutta siis tarkoitan sitä, että jos me mennään vanhainkodille maalaamaan muotokuvaa, niin se voi olla paljon mielenkiintoisempi kuin jos me tehdään jostain murrosikäisestä missistä muotokuvaa. Että kuivanut peruna ja vanha laho puu. Sehän on hienon näköinen kallellaan oleva puu tuolla joen varressa. Mutta sitten joku metsähallituksen jätkä, niin se vaan ajatteli, että se on turhaa ja muuta. Että mä itse tunnistan tämän, että nuo vanhat rakennukset, ne kertoo omia tarinoitaan. Tarinoita, että kun mä oon Venäjällä käynyt kanssa katsomassa niitä vanhoja rakennuksia ja näin, niin se on valtava voima ja historia ja kaikki läsnä. Että tuota, nuo ovet ja ikkunat, miten ne on maalattu, niin tämä on tosi komea työ. Sitä mä tos, että ehkä taivaassa olisi joku valokohta voinut olla voimakkaampi tuolla. En tiedä. Raskas lumen paino. Lumi on vaikea kuvattava. Mä muistan, että tämä meidän Unto Koistinen sanoi, että lunta ei voi kuvata liian valakosena, koska se on painava materiaali. Kun lumi, jos se tehdään semmoisena valakosena, niin se tulee niin kevyeksi, että se materiaalin tuntu, että kun lumeen saadaan semmoista raskautta, niin kuin tässäkin, että tässä on vähän niin kuin suvikeli olisi, että siellä ei ole kova pakkane, vaan se lumi painaa. Onko sinä valokuvaa käyttänyt tässä? Joo. Sä oot hyvin päässyt eläytymään. Se näyttää, että sä oot ollut tuolla pellolla seisomassa. Se, että Pekka Halonen oli sitä mieltä, että talvimaisemaa ei voisi maalata kuin ulkona. Jos te katsotte Pekka Halosen töitä siellä Ateneumissa, niin ne on jäässä ollut ne värit. Se on siellä kosken vieressä oikeasti maalannut. Se Pekka Halonen on ollut muutenkin, kato Savosta kotoisin, niin se on ollut semmoinen, että se on niitä lapsia pakottanut malliksi. Kaikki katsoo, että ihanaa lapset kirmailee, niin ne on joutunut olemaan tämmöisessä asemassa 8 tuntia. Joo, ei lapset vihaa sitä sen takia. Niin, että se on ihan hirveetä ollut, kun se on pakottanut malliksi niitä pentuja ja kaikkea. Mutta se on ollut tämmöinen fanaattinen tapaus, että Vilholammestakin on tulla kuvia, että lumihangissa seisoo tätä myötä. Ja mä olin itse samaa mieltä ennen, että ulkona se on maalattava. Ja sitten mä 20 asteen pakkasessa maalasin tuolla, niin mä varpaat on vieläkin tunnuttomaan. Ja siitä on aikaa monta. Että tavallaan se, että jos on eläytymiskykyä, niin tässä on saatu kyllä ihan mielenkiintoinen. Tämä imprimituuri, pohjaväri auttaa tuossa hyvin, että kun sä et ottanut sitä tukkoa asti, niin sä oot saanut sellaisena kertamaalauksena käytettyä sitä hyvää. Minkä värinen siinä oli se pohjaväri? Mä en näe täältä. Siinä on ollut oranssia. Ai, niin, siinä on useampia värejä. Siinä on tosi elävä ja tuollakin kyllä kattokin, täällä tekee tuo lumi. No kannattaa noita heittää useampia värejä sinne pohjalle.
niin saa sävyjä, kun sä kumminkin pelkistät, sulla on tuo jätkä on tämmönen yömaalari tai niinku vähän Rembrandti, että sä teet tämmösiä tummasävyisiä juttuja, niin tuota se on hyvä, että siellä pohjalla onkin useampia värejä, niin ne antaa sitten vähän syvyyttä niihin väreihin. Joo, tosi hienoja töitä. Tuntuu, että ne on vielä parempia kuin sun edelliset. Sä oot kehittynyt. Nyt se on käynyt sillä tavalla, että tämä korona on auttanut sinua varmaan keskittymään. Nämä on ihan oikeasti nämä sinun uusimman työt. Ne on, jos mahdollista vielä, niin nämä on parempia kuin mitä tuolla on tällä hetkellä. Se herättää ajatuksia tuo Karho, että Karho Emohalla ja poikasen puuhun, kun on joku vaara tulossa, mutta tuossa ihmisessä ei ainakaan enää mitään vaaraa. Niin se on tuolla on vähän semmoinen... Hei, kuka on seuraava? Eikö ole ketään? Vincent. Vincent ja sitten on sinä. Joo. Eli kaksi miehiä. Sinikalla, hei, kuka käy valittamassa? Kuka on meidän kovin valittaja? Kuuluuko täällä nyt humina? Onko se ruvennut toimimaan sinne? Joo. Miksi se ei äsken toimi? Mikä se on? Ihmisten huollon viettä. Se kävi täällä? Joo. Aijaa, miksi siitä se on? Mä voisin olla sun jälkeen sitten, kun sulla on kastoinen. Mä voin olla kiinteisen välillä. Joo. Arvaa, mitä ne voisi yrittää tehdä. Kiinia. Tuo on vielä kyllä. Mä voin laittaa ilmoisen pois. Aijaa. Pysyy vähän. Laita se ensin. Joo. No niin. Hei, se seuraava uusi. Ei, ei mukava nähdä, että opettajia ei tarvita. Opettaja on täysin tarpeeton olio, että ihmiset tekee parempia töitä kuin ei ole kukaan häiritä. Tässä on tämmöinen pieni hyypiä, jota sen. Mä muistan, kun mulla oli opettajana Blomstedt, niin mä kuukauden maalasin, niin se kävi 3-4 kertaa sanomassa, että anna mennä vaan, älä ajattele mitään. Sitten taas seuraava, älä ajattele mitään. Aina kun mä rupesin selittää, että hei, minä olen, älä ajattele mitään, älä ajattele. Se jäi mieleen vaan, että ja tuo äiti sanoi aina ennen, että nukkumaan ruvetaan, anna hevosen ajatella, sillä on iso pää. Mutta se, että monesti niin kuin nämä maalaustilanteet, silloin kun te maalaatte, niin se on ihan hyvä, että silloin ei ole kukaan häiritsemässä. Mutta sitten kun teille tulee joku ongelma, niin teidän pitää kysyä joltakin, että hei, tuuppa kattoo. Se pitäisi mennä sillä tavalla, mutta kun ihmiset on semmoisia helposti, että ne telepaattisesti yrittää puuttua, niin vittu tulee tää. Ei sitä sillä tavalla, se ei toimi sillä tavalla, se pitää käydä sanomassa, hei tuuppa katsomaan. Että, ja on semmoisia hetkiä, että ei halua missään nimessä, että joku on selän takana. Niin, se menee ihan pilalle. Mä muistan, että mulla oli yksi onnistunut työ, siis niin viittavaille onnistunut, niin sitten mä muistan vieläkin, kun yksi naisihminen tuli sen selän taakse. Ja mä, miksi tuo ei ymmärrä lähteä pois? Sitten tuolla ulkomailla, kun on maalannut, no niin tyhmiä nämä ulkomaalaiset, ne ei ujostele mitään. Ne tulee sinne selän taakse vaan. Joo, ne tulee vaan sinne. Kaikki on laumana takana. Eihän suomalainen rupeaa tärisee. Että, niin, sitten mä Valtosen Mikko oli hirmu hampparin näköinen, niin mä aina pyysin, että tuu sinne. Sillä oli pullo ja se oli se hamppari, niin ne pelkäs sitä. Niin se oli parempi. Mä soitan heti päästä. Joo, mä soitan ihan heti. No niin. Jep, eli tää on ilmeisesti kesken. Juu, hyvin. Ja siellä on jotakin ei niin positiivista tapahtumassa. Että tässä on tämmönen yöllinen taistelu. Millä tää on maalattu? Tuo on öljyllä maalattu, joo. Joo, se on imennyt aika paljon. Joo. Siihen tulee kyllä kerros vielä päällä ainakin. Mä katson, että se pohja ei ole ilmassa. Sä oot... On mulla ihan normaalit öljyä. Onko sä käyttänyt pellavaöljyä ollenkaan vai? Mitä? Onko sä otan vesiliukusta öljyä? Ei, siis ihan noita pellavaöljyä. Mä oon vaan tosi ohuesti lähtenyt. Siellä on katsoin värit taustalla ja mä oon ohuella kerroksella lähtenyt. On vähän se, onko sä tuota kylmäpuristettua pellavaöljyä vai uulatuotteen tuota samaa? No siis sitä mitä me kaikki laitetaan. No niin, se näyttää, että se on imassu niin kuin tuo pohja. Pohja on vähän niin kuin imassu sitä. Se on ihan hyvä alusmaalaus tuommoisen. Tavallaan se epämääräisyys, se tuntemattomuuden ja selittämättömyyden tunnelma, niin se kannattaa ehkä säilyttää, ettei kerro liikaa.
Että jos ajattelet, että olisi Hitchcockilla joku elokuva, kauhuelokuva, heti näytettäisiin syyllinen siinä. Tämä on niin valoista. En pelota ketään. Että tuota, se aina kuuluu vaan askelia ja joku puska heilahtaa. Ja kuka ei tiedä, mikä on se vihollinen. Joo. Niin, jos sä teet kauhua, niin et sä saa kertoa liikaa. Mm. Että Rembrandtin työtkin on salaperäisiä ja semmoisia arvoituksellisia, kun ne on hämärässä siellä. Siihen kun laittaisi loisteputkit päälle, niin olisi kyllä niin tylsä työ kaikki vaan, jaha, siellä näköjään Jeesus kävelee. Että se tavallaan se tuntemattoman ja ihminen pelkää sitä, mitä se ei tiedä. Mm-hmm. Niin, tavallaan se kasvottomuus, niin se kannattaa säilyttää tuossa työssä, että ei liikaa selitä sitä, että kun, tässä edellisissä on kumpikin ironiaa ja huumoria ja muuta, mutta tässä tämä vaikuttaa, että tämä lähtee vähän niin kuin semmoiselle linjalle, että tässä niin kuin käsitellään tämmöisiä ei lastenhuoneeseen tarkoitettu taulu, eikä äidille joululahjaksi, vaan joku muu tunnelma. Niin tuota, se oli hyvä, kun mun poika teki äitille äitienpäiväkortin, tuli vaan mieleen, niin tuota, pääkallon. Se teki koko ajan pääkallon. Se aina yksi väri, mitä se tartti aina ostin, niin oli, että onko punaista. Se tartti aina verta. Niin sitten siinä oli yksi äiti, joka kysyi, että onko hänen poikansa häiriintynyt, kun se maalasi. Pää lensi kaukana ja miekka heilähti ja puhekupla oli ja sillä oli kiroa sanoen, että onko hänen poikansa häirinnyt, mutta ei ole, että jos se kukkia ja ponea maala, niin sitten se on, että se on niin kuin, hyvin tyypillisiä nämä meidän angstiaiheet ja pelkoaiheet. Ja ei se tarkoita sitä, että ihminen on hullu, olihan se Hitchcockkin ihan mukava jätkä, vaikka se maalaili, tai siis teki kertomuksia, jotka ei ollut niin tuhansia. Että voidaan me harrastaa niin kuin Edgar Allan Poe. Työllistä tunnelmaa, mutta että vie se tavallaan jollakin tavalla epämääräisenä se hahmo ja katso tuota Francis Baconin töitä. Mä oon nähnyt. Joo. Francis Baconilla on sillä tavalla, että ne hahmot on epämääräisiä ja liikkeissä olevia. Ne on vähän pitkällä valotusajalla otettu ja taustat on sitten pintoina. Francis Baconilla, mutta tässä tulee niin Baconin mieleen sillä tavalla, että sitä voi maalata rätillä tai sitä epätarkkuutta saa. Joo, mutta tuosta tulee kyllä varmaan aika niin kuin, tarkka ja yksityiskohtainen vielä. Että joo, mä en tiedä yhtään, että millä tavalla sä lähdet työstämään sitä sitten eteenpäin, mutta tässä tilanteessa tämä työ niin on ihan mielenkiintoinen, kun se ei ole liikaa kertomusta. Katsotaan, mitä se sitten tapahtuu. Ja, no värit on kyllä hyvin kuvottavia, että olet saanut kyllä semmoista kauhuelokuvaa. Joo, mä koitin saada semmoista synkkyyttä vähän kirkkaammilla väreillä. Joo. Täällä on nyt joku... Tää on tommonen tärähtänyt pieni eläin. Pönnö. Joo, tästä tulee kans, että kyllä niin joulunen mieli. Sen voi pistää kummittelemaan tonne joulunäyttelyyn. Katsotaan me siihen joulunäyttelyyn, johon laitetaan, kun mihin ihmiset vie ruuat. Niin. On se pakko hetki sisään. Ui. Ota Vincent sen. Ei, oliko kaikki? Ei, on vielä Tara ja Ahti. Niin, Tara. No niin, muita ei ole. No mä laitan tänne. Että... Ei, voidaan pitää ensi torstainakin kritiikki, mutta mä vaan epäilen, että täällä ei ole ketään. Katsotaan ensi viikolla, ei päätetä mitään ensi viikossa. Täällä on kanssa tämmönen angstilintu nyt. Eli meillä on nyt teemana näköjään kaamos. Että hurjin mahdollinen paikka, mihin se voi nokka kiinni, mököttävä lintu. Eli siellä on iso sininen pinta ja lintu on sijoitettu oikeaan laitaan. Aina sanotaan, että oikea laita on se aggressiivisin ja jännitteikä juttu, että jos ajatellaan, että tekee lepposan tunnelman. Niin mieluummin vasemmalle päin katse ja oikealle puolelle sitten, jos halutaan jännitettä ja dramaatiikkaa. Niin, jos tekee trittykin vielä. Niin, no, sitten täällä pitää... Keskellä jotain. Niin, sitten no, tää lähtee katsetta, me katsotaan aina samaan suuntaan, aina tuolla. Niin, katse, me katsotaan aina samaan suuntaan, niin kun lehmät katsoo tuolla laitumella, yksi lehmä rupeaa katsoa yhteen suuntaan, kohta kaikki katsoo samaan suuntaan. Ja jos te menette bussipysäkille ja rupeatte katsoa ojaa, kaikki katsoo kohta sinne. Tai menette bussipysäkille ja rupeatte katsoa ylös, kaikki katsoo.
Me ollaan lauma-eläimiä. Samalla tavalla me taulussa katsotaan samaan suuntaan, kun tämä elukka tai ihminen katsoo. Meillä tulee katse tänne, tulee todella jännittynyttä draamaa. Ja tämä on mököttävä lintu. Tämä kanahaukalla on nyt jotakin ongelmia. Että kanahaukka on ollut Suomen vihatuin lintu. Se on tapettu viimeinen, joka rauhoitettiin näistä petolinnuista. Variksia kaikki vihaa kyllä kanssa nyt. Ja räkäätti rastas, ne kaikki haluaisi tappaa ne. Mutta se, että kyllä kanahaukka on ollut se ykkönen Suomessa, mitä on vihattu todella paljon. Näytäpä se toinen. Kun mä aina sitä mieltä, että kun tänne tulee tämmöisiä aikuisia naisia, niin maalaa vain kukkatauluja. Niin tässä on hyvä esimerkki tämmöisestä, että kumpikin työ on niin dramaattinen, että jos mä olisin kritiikissä ja mulle kysyttäisiin, että kun ne nykyään puhutaan koko ajan sukupuolesta, niin kuin olette kuulleet, että miehet ja naiset ja naiset ja miehet, niin mulle näyttäisi tämmöinen työ, niin sitten mä voisin sanoa, että hyvä, että tämmöiset murrosikäiset jätkätkin saa maalata sitä, mitä ne haluaa. Että nuoren pitää huutaa, kun on tuskaa. Niin mä sanoisin heti, ja sitten mä kiittäisin, että kuka tää on tehnyt, niin sitten siellä nousisi kukkahattu. Hei, täällä on. Elikkä kenpä se tietää, mihin sydämessään liikkuu, että ei ole kahta taidetta olemassa, naisten ja miesten taidetta. Ei valitettavasti ole. Vaikka halutaan aina, että liian vähän on naisten ja liian paljon miesten tai toisinpäin tai miten tahansa, mutta ei ole vaan, nyt on vaan todistettu tämäkin väite todeksi. Kun mä sanoin sille äitille, että älä ole huolestunut lapsesta, että jos se maalaa dramaattisia töitä, niin mä voin sanoa sun äitille samat jutut, että ei kannata olla huolissa, että kyllä se ohi menee jossain vaiheessa. Mutta se, että mä tykkään, näetkö se toinen työ kanssa, niin kumpana tästä on yhdessä. Niin. Se on hirmu voimakas se tunnelataus, mitä näihin tulee. Ja se on niinku niitä ykkösjuttuja niinku näissä töissä, että kun niistä tulee voimakkaita tunnelmia ja muuta, että se, että onko ne teknisesti sitten oikein tehty tai onko niissä, se on niinku se ykkösjuttu, että millä tavalla te pystytte kertomaan omia tunnelmia ja siirtämään niitä seuraavaan ihmisen. Näissä on kummassakin todella voimakas se tunnelataus. Täällä on vahvoja töitä. Sä tulit pikkupohjan kanssa, niin että sä haluat tehdä tämmöisen pienen työn, niin mä ajattelin, että sä rupeat jotain ruusua sinne yhden kanavan siveltimellä tekemään. Että sen stereotypiat on itselläkin, kun mä oon ollut työväenopistolla 4 vuotta opetin. Niin mä piin vaikka minkälaisen luennon, niin se kukkapurkki oli aina keskellä työtä. Ja mä 4 tuntia selitin asioita, että siellä oli paljon semmoista, että ajateltiin, että asetelma on omena, pullo ja ruusuja. Nämä on hyviä töitä, se on vaan voimakas tunnilla taas päällä. Ja anna mennä vaan, että vaikka täällä nyt on tämä tilanne semmoinen, että meillä oppilas häviää vähän niin kuin Agatha Christian hommassa, että joka päivä yksi puuttuu porukasta ja kukaan ei tiedä, missä se on. Tämä on vähän hankalasti katsottavia, kun tässä on joku valkoinen tausta. Onko meillä mitään valkoista tuonne taustalle? Yritetään katsoa nyt näin. Se, että nämä on niin pieniä ja herkkiä töitä, että ne häviää. Siinä on akvarellitekniikalla, meillä tulee se akvarellikurssi, niin se paperi on ykkösasiasta. Että tässä oikeanpuolimaisessa niin olisi mukavampi, kun olisi ollut karhempi paperi. Se on antanut rakennetta ja se väri ei lumistelisi niin sieltä. Ja ehkä tuossa mittakaavassa olisi voinut olla vähän enemmän pientä isoa, mutta mä luulen, että oleellisin ongelma on se, että se paperi on liian sileä. Tee akvarelli karhemmalle paperille. Vaikka ne on vähän kalliimpia, mutta ne on parempi, että se pureutuu sen väliin. Sitten jos tekee tämmöiselle vähän heikommalle paperille, niin tästä aika peittää, sitten se voi onnistua. Tuo
häiritsee se paperilaatikko. Mä en se enempää tuosta. Seuraavasta työstä, niin tuota, siinä on ihan ilmeikäs tuota, tilanne. Ehkä semmoinen monotonisuus silmissä on pikkusen. Että epäsymmetria antaa aina tuota eloa enemmän. Että tuota, tavallaan kun teette noita henkilökuviakin, niin miettikää sitä, että miten te saatte rikottua vähän sitä symmetriaa. Niin, se, että oikea silmä ei ole samalla niin kuin vasen silmä. Meillä on kasvot hyvin epäsymmetrisiä. Niin niitä kun korostaa, niin se aina lähtee enemmän henkiä. Se äärimmäinen tilanne on, että laittaa toisen puolen itkiä ja toisen nauraa, mutta sitten tulee ihan... Mä oon itse kokeillut semmoisia muotokuvia, että mä oon paria ilmettä ja muuta, mutta se, että ne epäsymmetriset asiat kasvoissa tekee sitä näköisyyttä. Se on ihan hyvä konsti. Jep, meillä loppui kritiikki tähän ja meillä oli hyvin porukkaa ja paljon töitä. Ja mä oon ihan varma, että ensi viikolla on hiljaisempaa sitten. Katsotaan, jos vaan löytyy töitä, niin pidetään torstaina vastaava touhu. Mutta se, että se on sitten ensi viikon. Katsotaan. Mutta täällä niin moni on lähdössä pois. Ja tuota, laitetaan näyttely pystyyn tuonne ruokalle. Mulla on näyttökomaan.